Moikka! Tervetuloa meille! Täällä on eteinen. Tää on ehkä pienin eteinen, jossa on näin monta ovea. Mä en ole koskaan tavannut näin pientä eteistä, jossa on tosi monta ovea. Mutta täällä on kuitenkin kaikki tarvittava. Täällä on mun opiskeluajan testikalusteita, kenkähyllyä ja vanhaa Ikeaakin löytyy. Remonttia tehty silloin, kun tänne on muutettu, vähän päivitetty asioita. Ehkä tuoreimmat laittamiset, mitä on tehty, niin on olohuoneessa. Seinät maalattu, peitelistat hiottu, mutta niitä ei ole vielä ehditty maalaamaan uudelleen. Ne on jo ollut useamman vuoden tuommoisessa kunnossa. Suutarin lapsella ei ole kenkiä, niin ei ole sisarin ja arkkitehdin kodissakaan ihan kaikki vimpan päällä. Täällä on tosi iso kulmaikkuna, mikä on niin kuin ihan lemppariasioita täällä, mistä tulee todella paljon valoa ja sitoo tämän tosi haastavasti kalustettavan tilan, niin on valtavan kokoinen matto. Luonnon materiaaleja ja villaa oleva matto on kyllä semmoinen, mikä kun on riittävän iso, niin sitoo koko tila yhteen. Tässä on tamperelaisen taiteilijan Miina Laineen Kun taivas putoaa hetki ennen lunta taideteos, jonka mä oon alun perin ostanut itse asiassa sellaiseen kerrostaloasuntoon tuonne Metsolle. Siellä se tuli mulle 3 muun teoksen kanssa sovitukseen ja päädyin sitten siihen ja sille löytyi paikka myös täältä. Se on myös Aallon 60-luvun jakkaroita löytynyt tunkiolta. Täällä on meidän ruokailutila. Tää oli ennen lasten leikkihuone tai lapsen leikkihuone. Tapiovaaran pöytä on alkuperäinen, mutta tuolitkin löytyy. Ne on vaan remontissa ollut jo useamman vuoden. Alvar Aallon suunnittelemat valaisimet jotenkin toimii tähän tilaan hirveän hyvin. Mä tykkään hirveästi kukista ja kasveista, niin oikeastaan nämäkin leikkokukat, mitä tässä on, niin on osa meidän pihalta. Tässä on meidän keittiö. Tästä on ehkä paras näkymä meidän kodissa tästä paikalta, kun katsotaan tuolta ikkunasta ulos ja sitten täältä eteisestä. Toi omenapuun näkymä, toi koko piha oikeastaan kiteytyy tuohon isoon omenapuuhun ja se näkyy parhaiten tästä paikalta. Nämä on alkuperäiset komerot ja ne on tarkoitus säilyttää. Ne on toki suunnitellut Nikon kanssa jo varmaan ainakin 4 erilaista keittiövaihtoehtoa ja pohdittu miten olisi paras keittiö ja missä olisi parhaimmat kulut, mutta toi näkymä on kyllä semmoinen, että siitä ei halua luopua. Jos ajatellaan tilojen suunnittelua, niin näkymät ja miten valo tulee, niin ne on niin kuin todella tärkeitä. Myöskin valaistus on tosi tärkeää. Täällä on todella vähän valaistusta, mutta esimerkiksi tämä yksi alaspäin suuntaava halogen valaisin on todella upea, varsinkin pimeällä. Tämä talo on myös aseteltu tontille juuri oikein päin, eli tähän keittiö- ja ruokailutilaan tulee valo aamuisin. Eli aamulla tässä tilassa on kaikista paras valo. Ja sitten niin myöhemmin iltapäivällä ja päivällä paistaa tonne olohuoneeseen, samoin makuuhuoneessa on tosi kaunis valo aamupäivällä. Täällä on myös vähän remonttia aloitettu jossain kohdassa, mutta se ei ole koskaan valmistunut. Seinät on hiottu ja täällä on alkuperäiset villit vaaleanpunaiset värit. Tässä on myös etätyöpiste. Tästä on upea näkymä. Voi seurata pikkulintuja omenapuussa, varsinkin keväällä. Se on tosi hieno paikka. Ja kaide on alkuperäisiä. Ne on jo vähän huonommassa kunnossa ja niitä ei ole raskittu remontoida, koska ne ei täytä nykymääräyksiä. Makuuhuoneessa on oikeastaan todella paljon jouduttu lisäämään vaatesäilytystilaa. Taideteokset on sellaisia, jotka tuo tilaa jotenkin syvyyttä. Täälläkin on yksi teos, jonka mä oon itse asiassa tilannut netistä pitkien selailujen ja pohdintojen jälkeen. Ja se on jäänyt tasolle eikä sitä ole koskaan ripustettu. Täälläkin on lattiana ihan vaan maalattu vaneri. Täältä on poistettu aikanaan muovimattoja, jotta tää hengittäisi vähän paremmin ja olisi hieman näköinenkin. Nämä vanerilattiat oikeastaan jäänyt tänne. Tässä aulassa ei ole vielä muovilattia poistettu, mutta siellä on myös vaneri ja se on tarkoitus maalata. Ei aina tarvii luoda sitä pintamateriaalia vaan sen takia, että on valmiin lattian kuntoon.
pelkkä rakenne ja maalikin riittää. Täällä on 80-luvulla joskus tehty pientä remonttia, vaihdettu seiniin levymateriaalia ja laitettu tätä lasikuitutapettia ja sekä vaihdettu toi parvekkeovi. Meillä on tarkoitus laittaa tästä tää seinä umpeen ja tehdä tästä selkeä porraskäytävä ja löytää muutama taideteos vielä sitten tuohon seinälle. Valaista se sähkösti on vähän suunniteltu uusiksi, niin että se tukee enemmän tätä etätyöpistettä, mutta niitä ei ole vielä tullut. Kellari on meillä kovassa käytössä, meidän ainut suihku on kellarissa ja täällä meillä on pakasti ja lisäjääkaappia. Tähän valmistui just tänä kesänä mun vanhasta kotitalosta peräisin olevista tiileistä sekä Tampereen ja oikeastaan Suomen ensimmäisestä rivitalosta tiiliä. Se oli myös joskus 70-luvulla rakennettu takka kellariin ja se oli mun asiakas ja mä sain sieltä purkutiiliä ja ne tuli nyt sitten semmoiseksi pieneksi patioksi kesäkeittiön paikalle. Puutarhan paras osa eli toi omenapuu. Istutaan sen alla yleensä ja aika usein myös syödään lounasta ja ulkona. Puutarhahomma on lähtenyt vähän kädestä. Mä oon nyt 3 vuotta suunnilleen tonkinut ihan kunnolla multaa ja istuttanut aika paljon kasveja ja pyrkinyt siihen, että olisi kaikki noi kasvit, mitä tänne tulee, niin olisi jotenkin perinnekasveja tai sitten niin, että ne on pörjeisystävällisiä ja pörjeisten suosikkeja. Ja niitä on kyllä ollut tosi kiva katsoa, kun oikeastikin mehiläisille ja hersiläisille löytyy mieluiset kukat.